polvea myöten. Melkein mullasin äsken. En tiedä, eksyinkö mä nyt tänne mettään. Mä en löydä sitä polkua, mistä mä kuvittelin meneväni. Nyt ollaan niinku semmoisella alueella, missä suppiksia voisi esiintyä. Kanttarelle ja tulon päällä vaikka kuinka paljon. Morjes, tervetuloa uuden videon pariin. Tarkoitus testailla uutta ominaisuutta tuossa karttaselaimen appissa. Uudet semmoiset ominaisuudet tullut, että mistä pitäisi nähdä suoraan kartalta nämä suppilovahveropaikat ja kanttarellipaikat. Katsotaan, löydetäänkö mitään. Mulla on tuossa kyllä yksi semmoinen paikka, mistä mä käyn yleensä suppilovahverot noukkimassa, ja on siellä vielä kanttarellejakin ollut. Mutta katselin, että just tuli joku muu sinne autolla, että siihen en nyt kyllä lähde, mutta katsotaan sitä appia heti alkuun. Jos vaikka löytyisi tästä näin läheltä joku, se oli karttaselain se appi. Sieltä katsotaan. Siellä on tuolla mustikkakartta, puolukkakartta, kanttarellipaikka. Lähden löytöretkelle kartan avulla. Sitten on suppilovahverakartta. Katsotaan se nyt ensin. Tässä nyt näkyy tämmöisenä lilana ne paikat, missä voisi olla. Toi näyttää vähän niin kuin tonne. Täällä on kyllä sen verran myllätty, että katsotaan tosta heti tien vierestä ensimmäinen paikka. Pitääkö? Tää on vähän niin kuin geokätkentää olisi. Tässä voisi olla nyt sitten niin kuin karttapaikan mukaan. Onko tämä karttaselain? Siinä jotain sieniä on, mutta ei varsinaisesti noita. Onko se sillä niin kuin kalastajat sanoo, että varsinaisesti ei kohdesieniä nyt löydy tästä kohtaa? Otetaan uudestaan, mikä se oli. Kanttarelli, joo. Otetaan, löytyykö täältä oikein semmoista. Tuolla olisi oikein tuommoista enemmänkin lilaa, mutta tuolla olisi tommonen. Tähtäisikö tonne? Mä palasin nyt takaisin lähtöruutuun ja otetaan suppilovahverokartta mieluummin, koska mä tiedän, että täällä niitä on kuitenkin, mutta heijastaa niin ikävästi toi. Täällä niin kuin tuolla näyttäisi olevan enempi sitä. Olisi tuossa aika lailla tien vieressäkin. Ei mua haittaa yhtään se, vaikka olisi ihan tien vieressä. On niin saakelin syvä oja nyt, että mistä mä tosta menen yli. Joo. Olisiko tossa semmonen? Mä oon vähän semmonen, että mä tykkään mieluummin kulkea polkuja pitkin. Ettei
umpimettä sä tarttisi kulkea. Tässä nyt on joku tämmönen mettäkoneen tekemä polku. No niin, nyt päästiin semmoiseen maastoon, missä pystyy kulkemaankin. On tää vähän semmoista kivikkoista, että täällä niinku selkeästi on tommosia onkaloita, mihin jalkauppaa. Tuolla on sitten taas jo vähän turhan kuivaa. Jaa. Täytyykö mun vaan mennä sille omalle paikalle, minkä mä en tiedä. Puolukkaa olisi. Puolukkaa olisi, sieltä ottaa. Tästä vähän niinku tonne päin, niin ei tullut kummisaappaita mukaan. Olisi varmaan ollut ihan fiksu tällä aika vähän väliä satanut vettä, niin mennään tonne päin. No, nyt ollaan niinku semmoisella alueella, missä suppiksia voisi esiintyä. Mä kuljen tässä nyt vähän matkaa tuommoista kohtuu tuoreen näköistä jonkun mettäkoneen tekemää polkua, niin kattelin tästä vähän polulta, että miltä maasto näyttää, ja sitten kun alkaa näkyä suppiksia, niin hyökkään sinne. Eipä niitä suppiksia juurikin sillä lailla, että niitä vain yksi olisi jossain. Niitä sitten on kunnon kasa, jos niitä on ollakseen. Mukavampi täällä mettässä melkein kulkea noita eläimien polkuja, kun tuommoista koneen jälkeen. Polveen myöten melkein mullasin äsken. Ja no ei se ihan polveen myöten. Mullasi johonkin vesilätäkköön äsken. Taika johonkin kiven koloon, mikä oli täynnä vettä tietenkin. Ai ettien, että. Onneksi aika lämmin päivä, niin ei paljon haittaa. Tästä tosta päästä tonne tielle ja vaihdetaan kyllä nyt paikkaa. Minkäs nimisiä sieniä noja? Keltaisia on. Mä noita ihan kanttarelliksi vielä laskisin. Voi, nyt on liikaa vaatetta päällä. Siirrytään tonne vähän matkaa eteenpäin. Eri paikkaa. Toinen tyyppi oli lähtenyt täältä veksi, mutta nyt mä jätän kyllä yhden nutun pois päältä. Siitä tois kopa aika kätevä, kun se sopii vähän pienempäänkin väliin, vaikka olisi vähän enempikin näitä sienestäjiä täällä, niin ei paljon haittaa. Tehdään nyt sillä, että mä tiedän, että täällä ainakin on suppiksia, että mennään sinne ja katsotaan miltä kartta näyttää. Toi oli niin vaikea kulkusta toi äskeinen
mettä, missä mä kuljin, että tää on ihan tämmöstä, tätä on oikein mukava kulkea. Siinä olisi kanttarelle ja tulon päällä vaikka kuinka paljon. Tuolla. Siitä sais melkoisen satsin kanttarelle ja parin päivän päästä. Jos vaan vähän vettä tulee vielä, niin mutta kyllä niitä näyttää olevan tässä. Kanttarellia on kyllä. Mutta niin kuin sanottua, niin nyt katsotaan suppiksia. Siinä olisi kans kanttarellia. Vaikka kuinka ja paljon. Mä ajattelin, että toi karttaselaime optio tohon noin sienipaikkojen ja tämmöisien löytämiseen niin on hyvä ainakin semmoselle, ketä sattuu samoilee jossain oudossa mettässä. Että yleensä noin sienipaikat semmosia, että porukka käy hakemaan niistä samoista paikoista joka syksy ne samat sienet, kun se on jotenkin niin helppoa mennä semmoiseen paikkaan, mistä tietää, missä niitä on. Jos niitä on siinä tänä vuonna, niin niitä on myöskin ensi vuonna siinä samassa paikassa. Mutta kanttarelle olisi täällä tarjolla. Jos vaan antaa kasvaa vähän lisää vielä. Ja kulkureitti on semmoista, että ei ole ihan hirveätä tetsaamista. Meinas hetki sitten jo aurinkokin ruveta paistaa, mutta ei. Joo. Tämän mukaan nyt. Tässä nyt ei pitäisi edes olla kartan mukaan suppiksia. Katsotaan tossa, kun noita kanttarelleja kertaa oli, niin kanttarellikartta, mitä se sanoo? No kanttarellikartta näyttää yhtä hiljaiselta. En mä ehkä ihan tämän perusteella vielä luottaisi tähän appiin, että täytyy vähän tutkailla tuota appia, että mennä semmoiselle paikalle, missä on oikein tosi paljon lilaa, jos löytyy tästä jostain läheltä, niin käydä semmoinen ratsaamassa, että mikä olisi semmoinen niinku takuvarma paikka. Ai että. Mutta kyllä täällä mettässä on muutenkin kiva kävellä. Niin se haittaa, vaikka ei löytyisi yhtään sieltä. Ainoita nokarivehkeet ei tullut mukaan. Olisi voinut kaffeet keitellä. Täytyy ensi kerralla muistaa ottaa mukaan. Onko se vaan kanto vai kuvittelis mä, kun mä näin tommosen ruokintapaikan ja kuuluu joku ihme purraus. Ei, kyllä se joku kantoo. Toi tuolla. Joo. Mä luulin, että toi olisi ollut joku koira tai joku. Että olisi koira siinä ollut ihmettelemässä. Ei ollut evästä tossa. Oli kaikki syöty. En tiedä, eksyinkö mä nyt tänne mettään. Mä en löydä sitä polkua, mistä mä kuvittelin meneväni. Tämä olikin vähän eri paikkaan tää polku. Mutta mä epäisin, että tuolla päin on se toinen polku, mitä pitkin mua alun perin piti kävellä.
että se polku, mihin mun piti mennä, niin toi mikä tuolla on toi ruokintapaikka, niin se näkyy siihen kyllä. Tai kai minä tiedä mikä toi on. Kai toi joku ruokintapaikka on. Tullaan siitä mäki alas ja... No niin, nyt mä löysin, hei. Ei ku. Löysinkö mä sittenkään? Joo. Ei, kyllä tää se on. Vai onko? Hei, pistäkää kommentteihin, että mikä teidän mielestä on se paras sieni. Mitä mieluiten keräätte. Itellä on melkein noin suppilovahverot oma favoritti, että lähinnä senkin takia, että kun ne on niin helppo putsata ja ne aika hyvin tunnistaa tuolla ja niitä on yleensä sitten kun niitä löytyy, niin löytyy paljon. Ja sitten toinen on tietenkin toi kanttarelli, mikä sitten taas lähinnä on, että se on kohtuu helppo erottaa värinsä puolesta ja aika hyvin tunnistettavissa. Iteen sitten taas se kanttarellin putsimisesta oikein sillä välitetä. Se on vähän semmoista. Tää on niin muuttunut täällä, kun tää on kasvanut tää mettä vähän niin umpeen. Sen verran täytyy antaa pisteitä tästä appista kyllä, että malautako hirvikärpäsiä pää täynnä. Ainakin 3 ottanut jo päästäni hirvikärpäsiä. Pistin oikein sitä varten värikkäät vaatteet päälle, kun ne hirvikärpästä ei kuulemma tykkää niistä paskat. Niin, tästä appista vielä. Kyllä siinä mielessä oli oikeassa, että kun toi paikka, missä yleensä on ollut suppilovahveroita, niin se, tämän appin mukaan siellä ei pitäisi olla suppilovahveroita ja ei myöskään ollut tänä vuonna, että kyllä tämä appi tietää hyvin. Saatana. Tulee sitä koko ajan lisää, vaikka ne vaan lähde veksi. Ärsyttäviä. Siinähän nyt niitä olisi. Suppiksia. Ne on vaan niin pirun pieniä vielä. Siitä johtuu, ettei noita suppiksia oikein tahdo näkyä, kun ne on niin pieniä vielä. Ainakin noi oli. Jos jollain ottaa hyvää vinkkiä, että noiden hirvikärpästä karkottamiseen, niin saa laittaa kommentteihin. Nimittäin on kyllä ärsyttäviä elukoita. En kaipaa omaa turkkiini niitä yhtään. Mä en tiedä kaipaako hirvekkäät. Appia tuli testattua. Hei, pistäkää kommentteihin, että onko jollain muulla millain käynyt noita appin kanssa. Että näyttääkö se millain, ohjaako se suoraan siihen sun lemppari sienestyspaikalle vai onko ihan humpuukia koko sienikartta. Joo, milläs mä täältä pääsen pois. Ei tässä nyt sitten hirveitä sienisaaliita saatu näköjään. Oi voi. Se oli tässä tämän päivän show kyllä. Mitäs tässä nyt sitten otas yhteenvetona?
Piti varmaan uudestaan käydä testaamassa vielä semmoisella paikalla, missä on oikein kunnolla värjäytynyt se. Ei saakeli. Kato. No, se lähti irti. Voisi ottaa toi kampa mukaan, että saa noi hirvikärpäset veks turkista. Ei viittisi millään laittaa kypärää päähän ennen kuin on toi hirvikärpäset takatukasta veksi. Nyt mä pistän kyllä kypärän päähän. Ei ainakaan enempää tuu sitten takatukkaa. Hei, jos tykkäsit tästä videosta, pistä peukkua, eli tykkää, paina tuota haippia vielä ja tilaa kanava. Kanavalla on kaiken näköisiä videoita kyllä, käykää tsekkaa. Ehkä vähemmän sienestysvideoita, mutta katsotaan jos niitäkin tulee lisää. Jos kokeillaan tätä toisen kerran vielä ja jos sattuisi olemaan parempi säkä sillä kertaa. Mutta juu, semmonen yhteenvetona, että sienikartta saattaa toimia, ainakin siinä mielessä se toimii, että nyt siellä ei ollut suppilovahveroita, missä mä kuvittelin olevan, että kartta-appi tiesi kyllä tarkkaan, ettei siinä ole. Mutta se, että onko sitten vaan väärä aika, nyt on syyskuun eka viikko. Et eikö sitten on vielä tuolla noin sienet tullut esille, niin voi johtua siitäkin. Mutta hei, katsotaan seuraavalla videolla. Tykkää, haippaa, tilaa kanava, morjes. Pois täältä.